Aika kivikkoista rantaa. Thank you.
Pohja näkyy. Pientä kalaa, niin pirusti. Varmaan puoli metriä alle. Varmaan alle puoli metriä on vettä. Kyllä tää liikkuu tuo. Ja täällä on yhtä paljon hiekkaa. Nyt näkyy horsmia pinnassa. Tämähän näyttää ihan syvältä. Joo, ei tässä pohjaa näyvänä. No nyt, vai onko tuo heijä taivasta? Aina pohja näkyy jo, kivi edessä. Ne. Se oli se. No niin, täällä on niitä kameroita sun muita niin kauan. Romua. Naru. Mennyt tässä on. No. Pistän nää pois.